Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. Ja oikein hyvää sunnuntaipäivää. Ja tervetuloa tänne Jumalan palvelukseen. Nyt, jos koskaan, on aika etsiä Herraa. Näin minä ajattelin tänä aamuna, kun lähdin tänne. Mutta meillä on tänään vieraita ihan Alajärveltä asti. Ja minä meinaan aina sanoa, että peräpenkin pojat, mutta te olette takarivin miehiä, joo. Joo, tervetuloa joka tapauksessa. Ja Tuija Mattila, ihana, että sä pidät näistä huolta. Oikein olette lämpimästi tervetulleita. Aloitetaan rukouksella, nyt yhteisellä rukouksella tämä päivähetki. Rakas taivaallinen Isä. Kiitos, että saadaan tässä olla sinun kasvoiseessa. Kiitos, että sä oot meidän jokaisen kanssa. Oot johdattanut meidät tänne yhteen sinun sanasi äärelle ja laulujen äärelle kuulemaan Herra sitä kaunista sanomaa laulujen kautta. Kiitos, että siunaat ystävät, jotka oot lähettänyt meidän keskellemme. Siunaa sana, jonka oot heidän sydämelleen laskenut. Ja kiitos, että siunaat jokaisen kuulijan meistä. Kiitos siitä, saahan jättää tämä päivätilaisuus Pyhän Hengen johdatukseen ja sinun hyviin käsiin. Kiitos siitä, että siunaat meitä, oot meidän kanssamme. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkö saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Sielu jää, silloin tietää mä saan.
minut kurjan pelasti ja soin kuule rauhasi levon himmelliseen. Minä kiitän sua sydämestä näin, käydä saan nyt kotirantamaan päin. En enää yksin harhaile, vaan sä kanssain. Hyvää huomenta ja terveisiä Alajärveltä. Ketä on Takarivin miehet? Silloin noin 4 vuotta sitten, kun korona alkoi, niin tuli niitä rajoituksia ja niin meidän seurakunnassakin sitten kuorotoiminta piti jäädyttää joksikin aikaa. Ja siinä mietittiin, että minkälaisia kokoonpanoja sitten seurakunnan tilaisuuksissa voisi musiikkivastuuta ottaa. Ja nehän piti olla niitä pieniä, alle 10 hengen porukoita. Ja silloin sitten meidän kuorosta irtaantui parikin porukkaa, oli Poikkeustila, joka täällä on ollutkin laulamassa, se naisten ryhmä, ja sitten oli Takarivin miehet, eli meidän kuoron Takarivin miehet, ei ihan kaikki, mutta osa heistä, niin perusti sitten tämmöisen ryhmän. Ja mä sitten eturivin naisena kuulemma otin johdon siitä porukasta. Ja ihan hyvin olen mielestäni pärjännyt niiden kanssa. Välillä on vähän haasteita, niin kuin naiset tiedätte, mutta hyvin on mua totellut ja ollaan niin kuin ihan samaa latua mennään edelleen. Mä en tiedä, onko teillä, minkä luonteisia te olette, mutta mä uskoisin, että monella meillä on yksi elämän suurimpia haasteita on se, että murehditaan liikaa ja ihan suotta. Mä ainakin voin itse sanoa itsestäni, että vaikka mä oon hyvin tämmöinen avoin ja rempseä, niin mulla on huono puoli se, että mä murehin ihan semmoisia asioita, mistä ei niinku tarvitsisi murehtia. Ja ylireagoin asioihin ajatuksen tasolla, että ajattelen asialla vaan pahemmin, mitä se oikeasti onkaan. Ja murehdin ihan suotta. Raamatussahan sanotaan, että on meille kaikille tuttu asia. Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin, ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempi arvoiset kuin ne? Tämä on varmaan se sanan kohta, joka meille monesti tulee mieleen näissä tilanteissa sitten, kun me murehditaan ja painiskellaan niiden meidän asioiden, arkipäiväisten asioiden kanssa. Ja sitten tämmöinenkin kohta on tullut vastaan näistä murehtimisista, joka on aivan totta. Älä hätäile, älä ole huolissasi. Jumala ei ole koskaan myöhästynyt mistään, eikä hän tee sitä nytkään. Mun mielestä oli tosi niin kuin osuvasti tämäkin sanottu. Hilja Aaltonen on tehnyt paljon runoja, joista on sitten tehty lauluja. Ja
on myös osa semmoisia runoja vielä, joita mäkään en ole kuullut, joista lauluja ei ole tehty. Ja yksi tämmöinen Hilja Aaltosen Jumalan muukalainen runo on tosi hyvä, liittyy vähän tähän meidän arkeen ja elämään, että meillä on niitä haasteita, vaikka me ollaan niin sanotusti niitä muukalaisia tällä maan päällä. Niin mä luen tämän teille. Jumalan muukalainen. Asun niin kuin asuvat ihmiset. On mulla ajassa ahdistukset ja ilot ja ilojen aiheet. Minun lieteni lämpöön vihurit käy, käsi hallan mun peltooni ennättäy. Samat mulla on elämän vaiheet. Vaan kuitenkin keskellä kaiken sen olen vieras, Jumalan muukalainen. Minä kotini alttarin hiilloksen usein sammuvan huomaan salaa. Ja mun henkeni kevät kylvökseen jään hilettä pakkanen valaa. Ja henkeni herkän kukkamaan yön hallat pystyvät vangitsemaan. Ja kuitenkin keskellä kaiken sen olen autuas, Jumalan muukalainen. Ja nyt mä toivon, että tämän tilaisuuden aikana, kun me ollaan otettu tämä vastuu palvella teitä, palvella Jumalaa, niin mä haluan, että nyt tämän tilaisuuden aikana niin unohdatte kaikki murheet. Joskus mun elämässä on sellaisia tilanteita, että mä en muista yhtään mitään muuta kuin sen hetken, mitä mä teen. Mulla esimerkiksi se voi olla joku jumppaaminen. Mulla ei ole aika ajatella muuta. Nyt mä toivon, että tämän tilaisuuden aikana teillä ei ole aikaa mihinkään muuhun. Kuunnelkaa näitä lauluja. Laulakaa mukana ja unohtakaa kaikki muu. Tervetuloa tilaisuuteen. Herran kuinka on.
huonolla asialla on hyvät vaikutukset, niin kuin tällä koronalla, että syntyi tällainen ryhmä kuin Takarvin miehet plus Tuija. Ja nyt tämä Takarvin miehet plus Tuija taistelua eturivissä väkevästi laulaa. Näin on hyvä tällä kertaa. Ja ketä tässä Takarvissa nyt oikein on plus Tuija? Tässä on plus Tuija, piano, säestössä muu. Passossa meillä on Juha Väärämäki. Täällä näin, Juha vaatimattomana miehenä tuon piilossa. Ja uutena meillä on rumpalina Jouko, Pujalan Jouko. Tervetuloa. Hän on ensimmäisellä keikalla Vimpelissä, niin kuin mekin. Sitten tässä on Tuomo Pollari. Sitten Ainosen Mika. Keltikankaan Riku. Ja viimeisenä, mutta ei vähimpänä. Saitko sä muuten sanat järjestyksi? Jep. Joo, lastata Markku. Markku oli sanat ihan sekaisin, mutta toivotaan, että Markku on saanut nyt sanansa ihan järjestykseen, kun Markku sitten jossain vaiheessa puhuu. Ettei puhu ihan mitä sattuu. Tällainen on Takarvin miehet plus Tuija. Hän elämää kantaa ja taivaan rantaa, kun sateenkaari piintyy meille muistuttaa. Ei kuolen alla, ei millään taivaan alla, kuulee valtaa ohi kaikki valtia. Ei millään taivaan alla.
Meillä on tämä ohjelma vähän hakusessa, kun me ollaan ensi kertaa liikkeellä. Mutta minun vuoro tosiaan oli nyt tässä välissä jotain teille kertoa. Lähinnä tosiaan itsestäni ja sitten mitä ajatuksia on viime aikoina ollut mielessä. Ja tosiaan minä olen Tuomo Ollari ja syntynyt vähän reilu 65 vuotta sitten tuolla Teerinevalla. Ihan Vimpelin rajan läheisyydessä siinä tuon Timon naapuriin. Ja isä kulki silloin töissä täällä Paraisten kalkkitehtaalla ja kävi täällä ja töissä. Ja sitten tosiaan me muutettiin Teerinevalta Kurajoelle sitten, kun mä olin 4-vuotias. Että sitten olen viettänyt siellä lapsuuden ja nuoruuden ja meillä oli maanviljelystä ja karjaa siellä jonkun verran. Sitten oma työura on ollut sitten oikeastaan kaupan alalla koko ajan yli 40 vuotta. 43 vuotta oli kaupan alalla ja nyt sitten olen ollut eläkkeellä reilu vuoden ja olen nauttinut näistä eläkepäivistä ja uusista harrastuksista, mitä olen saanut nyt sitten tehdä näillä vapaa-aikana. Minulla on vaimo ja 4 lasta ja 4 lastenlasta. Ja heille sitten tosiaan, tai näille lapsille vaarina on saanut olla sitten. Ja se on tosi mielenkiintoista. Mulla oli hengellinen koti, eli lapsuuskoti ollut hengellinen. Ja isä ja äiti oli uskossa ja isä piti pyhäkouluja ja oli seurakunnan toiminnassa vahvasti mukana. Ja muistan nuorena tai pienempänä olin leireilläkin ja vanhempien mukana seurakunnassa, jossa opin niin kuin tietysti tuntemaan nämä hengelliset asiat. Ja oli kotikokouksia ynnä muita. Ja se vaikutti siihen, että sitten tulin uskoon 18-vuotiaana 1977 Lapuan urheiluhallilla silloin, kun Niilo Ylivainio piti niitä kokouksia siellä. Ja oli sitä herätystä silloin Suomessa. Ja itse asiassa lähdinkin sinne ihan vaan parannusta tekemään. Että olin jo päättänyt edellis sunnuntaina, että tiistaina mennään Lapualla ja tehdään parannus. Ei se ihan tietenkään ihan niin helppoa sitten ollut, kun sitä ruvettiin tekemään. Mutta niin kuin kaikki tiedät, että se ei ole helppoa. Että se paikka tulee. Mutta kuitenkin sain silloin antaa elämäni Jeesukselle ja siitä lähtien olen saanut palvella tässä Herran tiellä. Ja seurakunnassa sitten toiminut, laulanut kuorossa ja ollut mukana siinä, missä on saanut palvella. Mutta sitten olen miettinyt, tai tässä viime aikoina olen miettinyt sitä, että jos mä en olisi syntynyt hengelliseen kotiin, eli mun vanhemmat ei olisi ollut uskossa, niin olisinko mä sitten tässä? Sitä on niin kuin vaikea ehkä tietää, mutta se on niin kuin, on siitä tietenkin kiitollinen ja se on armoa, että olen ihan pienestä pitäen oppinut tuntemaan nämä hengelliset asiat. Ja sitten tietenkin täytyy omalle kohdalle se myös ottaa vastaan sitten eräänä päivänä. Ja tiesin, että ei se vanhempien usko riitä minun kohdalla, mutta näin sain sitten silloin kesällä 77, muistan sen, kun olin herätyksessä. Ja siinä oli monia vaiheita sitten, jotka johti siihen, että lähdin sinne kokoukseen. Ja Tein parannuksen siellä. Mutta se, että mun vanhempani olivat seurakunnassa ja varsinkin isä toimi voimakkaasti, niin se vaikutti sen, että se puhutteli minua. Ja mä ajattelin, että mitä hän tekee, että on tärkeää. Ja jotenkin se koski minuun ja sitten niin kuin, se oli niin kuin todistuksena minulle. Ja sen takia, niin kun sitten kun on uskossa
on ollut ja vaeltanut, on pyrkinyt olemaan tietysti valona tässä uskon tiellä, valona maailmassa, niin kuin me ollaan, kun me saadaan uskoon tulla, niin me saadaan olla valona maailmassa. Ja luenkin tästä Jeesuksen vuorisaarnasta Matteuksen 5. luvusta yhden kohdan tai muutaman jakeen. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, niin millä se saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muuhun kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä. Eikä lamppua sytytetä ja panna vakan alle, vaan lampun jalkaan, niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valonne ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaassa. Eli tämä vuorisaara kohta on hyvin tätä päivää, tai on tärkeä myös tänä päivänä. Niin kuin me kaikki tiedetään, että maailma on tällä hetkellä aika pimeä, jos me näin hengelliseltä kannalta sitä ajatellaan. On todella pimeää ja kaikki tuntuu olevan sallittua ja vapautuu koko ajan. Ja uskovat joutuu niin kuin ahdistetuksi varsinkin omien mielipiteidensä takia, mutta siinä vaiheessa justiin on tärkeää, että me ollaan sitä valoa tässä maailmassa. Ja me uskalletaan sanoa se oma mielipide ja kertoa ne asiat niin kuin Raamattu kertoo ja mitä me niistä ajatellaan, ettei me hävettäisi niitä tilanteita, kun tulee tuossa arkielämän keskellä, tulee monesti niitä, varsinkin nyt kun keskustellaan ja varsinkin tuolla sosiaalisessa mediassa keskustellaan ja tiedotusvälineet kaiken aikaa saattaa eri asioita ihmisille tiedoksi, niin työpaikoilla ja missä me liikummekin, niin siellä monesti keskustellaan näistä asioista. Niin siellä me rohkeasti saadaan kertoa, miten asiat Raamatun mukaan on. Ja kertoa, miten tärkeää on eräänä päivänä olla valmiina, kun Jeesus tulee meitä hakemaan. Tämä oli se asia, jonka mä haluan. Olisi ollut muutakin, mutta en halua enempää pitkittää, vaan me haluan, että te saatte kuunnella meidän lauluja, mutta pitää se mielessä, että ollaan maailmassa valon. Se on meidän tehtävämme tänä päivänä. Aamen. Thank you.
Jumala voi kirkastaa.
kiitollinen siitä, että se on tänä päivänä olla uskossa ja Herran tiellä. Ja palvella Herraa tässä pienellä paikalla lauloen näin tässä mukavassa kuorossa, missä on ollut hyvä palvella. Mä oon tullut uskoon aikoja, kymmeniä vuosia sitten, yli 50 vuotta sitten, alle 10-vuotiaana naapurin Sannin talossa tupan kokouksessa. Oli meidän kylällä, oli siellä sivukylällä, niin oli aika usein kokouksia siihen aikaan, ihan viikoittainkin, ja siellä oli vierailevia puhujia sitten eri taloissa. Ja siellä sitten kysyttiin, että haluaako jättää elämänsä Jeesukselle. Ja nämä asiat oli vaikuttanut pidemmän aikaa, kun äiti oli uskossa. Ja, no on isäkin, mutta äiti meille kertoi aina, niin luki Raamattua ja iltaisin usein. Ja nämä asiat puhutteli kuitenkin sillä lailla niin, että mä sitten nostin käteni kanssa pystyyn ja niin mulle julistettiin synnit anteeksi. Mitä syntejä nyt sitten olikin, mutta ratkaisun tein siihen Herran puoleen, että haluan lähteä seuraamaan. Ja sitten siinä on tietysti ollut vaihtelua elämän aikana monenlaista, että se oli 15 vuodesta eteenpäin tuonne armeijan jälkeen, niin se oli vähän sellaista, että ei nyt ollut niin uskovan elämää, mutta ei nyt mitään suurempaa pahaakaan siinä tullut tehtyä. Mutta kuitenkin, että en tiedä miten olisi käynyt, jos heillä olisi tullut noutamaan omansa pois, olisiko päässyt joukkoon. Että, mutta sitten on saanut uudistua ja mulla on vaimo ja 3 poikaa ja sitten 1 lapsen lapsi ja nyt tullut elokuussa pitäisi tulla sitten toinen lapsen lapsi, että kiitollinen on niistäkin. Ja sitten mä oon tehnyt työni niin kuin maanviljelijänä ja koneyrittäjänä ja me ollaan enemmän Tuomon kanssa ollaan samanikäisiä, että 65 ja eläkettähän minäkin niin kuin nautin tavallaan, mutta silti mä teen noita koneurakointihommia edelleenkin, että en ole päässyt niistä vielä eroon ja se on nyt jonkinlainen nautinto kuitenkin niin kuin, ja tavallaan vapaa-ajan viettokin osaltaan, että mutta Herra on pitänyt huolta joka päivä ja vaikka on ollut vaikeitakin hetkiä. Herra on hyvä ollut kyllä. Mä luen pätkän täältä Raamatusta vielä, jos mä hän löydän äkkiä. Täältä Roomalaiskirjeen 8. luku ja 32. siitä luku loppuu. Hän, joka ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme. Kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssansa? Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on se, joka on kuollut. Onpa hän vielä herätetty. Hän on Jumalan oikealla puolella. Hän tulee myös rukoilemaan meidän edestämme. Kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus? Vai vaino vai nälkä? Vai alastomuus vai vaara? Vai miekka? Niin kuin kirjoitettu on, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Mutta näissä kaikissa me saamme jalon voiton hänen kauttansa, joka meitä on rakastanut. Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, ei enkelit eikä henkivallat, ei nykyiset eikä tulevat, ei voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Aamen. Taivas soi, pelasten hulla.
Minä toivoisin, että mun toiveni olisi vielä rakkaampi.
minäkin tuun tänne jotakin sanomaan, kun ohjelmassa luki, että loppusanat, ja me on eilisestä asti Mikan kanssa tapeltu, että kumpi saa tulla. Ja minä voitin. Ei vaiskaan. Tämä on aina semmoinen jännä paikka tulla tänne eteen. Mutta kuunnella Herraa ja tehdä sen, minkä osaa. Nämä tyhjät kädet ja tämä sydän, mikä on. Niin näillä me teemme työtä. Mä tahdon ensinnäkin kiittää, että olette jaksanut meitä kuunnella. Ja kiitos, että saatiin tulla tänne laulamaan. Mä luen tässä Raamatun paikan. Ensimmäinen kirje korintolaisille luku 2 ja jakeesta 9 eteenpäin. Mutta niin kuin on kirjoitettu, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mitä ei ole ihmisen sydämeen noussut, minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Sen Jumala on meille ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaiken, Jumalan syvyydetkin. Kuka muu tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on? Kukaan ei myöskään tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Mutta me olemme saaneet maailman henkeä, me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, jotta tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Siitä me myös puhumme, emme inhimillisen viisauden opettamin sanoin, vaan hengen opettamin, selittäen hengelliset asiat hengellisesti. Sielullinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä on Jumalan hengestä, sillä se on hänelle hullutusta, eikä hän voi sitä ymmärtää, koska sitä on tutkittava hengellisesti. Hengellinen ihminen sitä vastoin tutkii kaiken, mutta häntä itseään ei kukaan kykene tutkimaan, sillä kuka on tullut tuntemaan Herran mielen niin, että voisi neuvoa häntä, mutta meillä on Kristuksen mieli. Ja muistetaan tämä, kun me kuljemme tuolla kylillä ja turuilla ja toreilla, että se Kristuksen henki ja mieli on meissä, että me saataisiin tuoksua ja loistaa sitä Jumalan valoa tuolla ihmisten keskellä. Kun kohdataan ihmisiä, jotka ei uskossa vielä ole, että me osaisimme kertoa Jeesuksesta heille. Että meillä olisi kuulevat korvat ja näkevät silmät, että me näkisimme ja kuulisimme Herran ohjeet ja saisimme olla hänen lähettiliäinä tässä ihan omassa perhepiirissä ja aina maailman ääriin asti. Rukoillaan vielä tähän loppuun. Jeesus Kristus, kiitos Isä, kiitos tästä aamupäivästä Herra. Kiitos Jeesus siitä, että me on saatu palvella sinua tänä aamuna, Herra. Herra, kiitos siitä, että sä näet jokaisen täällä olevan, Isä. Sä tunnet jokaisen henkilökohtaisesti. Sä tunnet sydämen taakat, ilon aiheet, Isä. Kiitos Pyhä Jumala, että me saamme kääntyä sinun puoleesi, oli se asia mikä tahansa, Herra. Sä kuljet meidän kanssamme tuolla arkipäivissä, Isä. Anna meidän loistaa sinun valoa, Isä. Avaa meidän sydämemme tuntemaan sinun hengen voimasi, Isä. Jeesus Kristus, kirkkauden Isä, siunaa ja varjele meitä, Isä. Isä, kuule pyyntömme ja rukouksemme, Herra. Kiitos, että se rukousten malja saa täyttyä siellä taivaassa, Herra. Herra, kiitos siitä, että jos joku ei vielä tunne sinua, Isä, niin tänään on pelastuksen päivä, Herra. Tänään voi tulla tänne, Isä, ja ottaa sinut vastaan, Herra. Kiitos, Pyhä Jumala, siitä, että sä oikein kateuteen asti halajat meitä, Isä, läheisyyteesi, Isä. Jeesus Kristus, jää siunaamaan väkevästi tätä sunnuntaipäivää ja tulevaa viikkoa, Herra. Herra, kiitos, että siunaa. Poikasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Thank you.
Saamme siellä laulaa yhdessä kristallivirta. Aatelkaa sitä päivää. Saahan kohdata Herra kasvoista kasvoihin. Kiittää Jeesusta, että sinä autot tällä matkalla. Ja laulaa toistemme kanssa kristallivirta. Sitä päivää me odotetaan. Sitten lauletaanko? Lauletaan yksi. No selvä.